huomaa yhtään tahkoa ensimmäiseen. No, koko peliin varmaan. Ai menee. Huomaa tappo joku. Hyvä. Varoin, että on toi kiinni, kun tuli tästä niitä. Tyhmä mappi tähän peliin. Now we're cooking. Joo, sori, mä blokkasin sen. Ei se mitään. Ei ole mua, mutta hyvä, saat sen, saat sen. Fuck! Oho, nyt on ne teleportti, ei kannata. No ei todellakaan. See ya. Ok. Niin vittu tyhmän formaa, että tää asettaa. Jep. Yes! Fuck, ne piirikki perseet. Enemy down.
왓사비 또 있다 진짜 보고 여기 왓사비 또 앗어 Sai fare kiva kun mä spawnisin suoraan ton neoni eteen. Sä tuu siitä sai. Varmaan se olis mua muka paremmi tol vitu. Toi vitu sai. Onko mennä samaan aikaan? Gotcha. Ai siellä oli vielä yks. Se voi saa, että kyllä sen sisältä. Reloading. Ei pitää. Miten toi Cypher joka saa noin vitusti tappoa yhtäkkiä? En mä tiiä. Mä laittuin se... Vaima tuli pelaamaan Tianista. Ba da ba ba.